Katso edessäsi avautuvaa maisemaa. Kaikki se, minkä näet ympärilläsi, on arvokasta kansallisomaisuuttamme. Ilma, vesi, luonto. Meillä Suomessa on maailman parhaat raakaveden lähteet. Kehitimme palvelun, joka pitää tästä omaisuudesta huolta vastuullisesti, parhaalla mahdollisella tavalla. Oletko valmis? Pisaran matka alkaa tästä. Puhdas vesi ei ole itsestäänselvyys. Käyttämämme vesi on palautettava puhtaana takaisin. Olemme valjastaneet korkean teknologian ja maailman parhaan vesiosaamisen uudenlaiseksi palveluksi. Pisara on uusi vesioperaattori, joka yhdistää luonnon ja rakennetun veden kiertokulun. Autamme sinua näkemään enemmän, tarkemmin ja kauemmaksi. Mitä se tarkoittaa? Tuotamme talousvettä 23 000 kuutiota päivässä. Pisaran taustalla on monipuolinen osaaminen veden eri tuotantotavoista ja käytännössä koetellut menetelmät. Varmistamme, että turvallista ja puhdasta vettä on saatavilla nyt ja tulevaisuudessa. Käytännössä se tarkoittaa tehokasta veden laadun omavalvontaa ja prosessin tarkkailua. Sillä ennakoidaan riskejä ja tehostetaan toimintaa. Palvelumme sisältää ainutlaatuisia digitaalisia ratkaisuja ja tietojärjestelmiä. Tarvittava tieto on aina saatavilla. Käytämme tuotantolaitoksia ilman miehitystä. Valvonta ja operointi on keskitetty ympäri vuorokauden toimivaan käyttökeskukseen. Kehittynyt automatiikka mahdollistaa resurssien tehokkaan käytön. Tulevaisuudessa laitoksia voidaan ajaa myös virtuaalisesti. Digitalisaation ansiosta sujuva yhteistyö eri toimijoiden välillä tulee mahdolliseksi. Tehostamme suuren vesilaitoksen toimintaa ja tuomme pienelle toimijalle suuren vesilaitoksen mahdollisuudet. Vesiverkkojen reaaliaikainen tieto otetaan digitaalisuuden avulla hallintaan. Kun verkoston paikkatieto on ajantasaista, esimerkiksi vuodon takia ilman vettä jäävät alueet pystytään rajaamaan nopeasti. Häiriötiedote voidaan lähettää alueen asiakkaille välittömästi. Uusien teknologioiden avulla vesihuollon omaisuutta voidaan hallita entistä tehokkaammin. Keskenään hyvin erilaiset investointikohteet voidaan pisteyttää ja asettaa ne toteutusjärjestykseen, joka huomioi riskit ja kustannukset. Kohdistamme käytettävissä olevat eurot sinne, missä niistä saadaan suurin hyöty. Uudet toimintatavat ja teknologiat on kehitetty, jotta veden käyttäjä saa laadukasta vettä kustannustehokkaasti. Kun riskeihin varaudutaan ja niitä torjutaan suunnitelmallisesti, yllättäviä katkoja sekä laatuhäiriöitä tulee vähemmän. Toimitusvarmuus paranee. Veden käyttäjien tiedonsaanti nopeutuu ja viestintä monikanavaistuu. Personoidut häiriötiedotteet tai katkojen ennakkotiedotteet voidaan lähettää suoraan asiakkaille. Varmistamme myös jätevesiverkoston toimintavarmuuden.
Vuotovedet saadaan hallintaan ja jäteveden laatua pystytään seuraamaan. Verkostojen pitkäjänteinen suunnittelu varmistaa vesihuoltopalvelujen saatavuuden kaupungin laajentuessa. Tärkeät investoinnit saadaan tehtyä tehokkaasti ja ajallaan uusien rahoitusmallien avulla. Tuemme eri toimijoiden välistä yhteistyötä. Se mahdollistaa toimintavarmat puhdistuslaitokset ja tekniikkaa hyödynnetään kustannustehokkaammin. Toimintaa voidaan vahvistaa ulkopuolisilla asiantuntijoilla, ratkaisuilla ja liiketoimintamalleilla. Ylläpidämme ja kehitämme vesihuoltoa sekä teknisenä järjestelmänä että arvokkaana omaisuutena. Yhdessä toimimalla saavutetaan taloudellista ja ekologista hyötyä. Tästä kaikesta hyötyvät eniten veden käyttäjät. Sinä, minä, me kaikki.